Äiti, mistä te sen saitte? Kameran vai? Niin. Äläkä kuplia siihen nenästä. Äiti, mitä? Mistä se sen saitte? Niin siis se mutta... Minä haluaisin myös tuollaisen. Tuollaisen syntymälahjoisen. Haluan myös tuollaisen. Salvari haluaisi mennä. Niinkö? Näkikö Silja kaivurin, näkikö? Missä? No en minä tiedä kans, mutta kun se sanoi, että kaivui. Kuvotan niin vielä nuhaa. Ei nyt tehty kautta. Sieltä saattiin, että nenä pitäis pyyhkiä joo Siljalta.